No niin, morjesta vaan. Niilo ja Tero täällä taas lähtenyt kalareissuun. Nyt on kauan odotettu hetki koittanut taimenen kalastajalle, kun joulukuu koittanut ja nyt ollaan päästy taas taimenvesille. Sanottako, että on pikkusen jopa epäinhimilliset olosuhteet taas. Että aika raikkaan päivän meille on tarjonnut ja todennäköisesti listalla on joko sormien tai miesten paleltuminen. Todennäköisesti. Mutta sehän ei meitä estä yrittämästä. Sitkeyttä vaaditaan, mutta meiltähän sitä löytyy. Kyllä. Ja perinteiseen malliin, vaikka kalaa ei tuu, me syödään. Ja katsotaan mitä tästä syntyy taas. Kyllä. Kalat on ainakin sinulla rauhassa pitkään, koko syysrauhoituksen ajan. Että päästään korkkaamaan ihan suorastaan neitseelliset vedet tässä heti. Loppuhan miehistä kiinni. Kyllä. Hei, kireitä. No niin, ja siinä samaten sulle. Se on aina paras heittää toi perho tonne pyytämään ja sitten ruveta poistaa vapaarenkaista jäät. Tätähän ne kaikki konkarit suosittelee. Koko ajan joku paakku jossakin ja nyt jaha. Mä tuun täältä kuule sinne ihan rannan puolelle. Kyllä ne vaan äkkiä sormet kohmettuu tässä touhussa. Pikkunen lämmittelytauko ja ruokaa naamariin, niin eiköhän tää tästä taas sitten iloksi muutu. Ja lähdetään sen jälkeen sitten, pikku breikin jälkeen sitten tonne Suvannon toiselle puolelle ja käydään varmaan sitten tuossa ylemmässä Välisuvannossa katsomassa kanssa, että mikä meno siellä on. Eilen illasta valmisteltiin tämmöisiä pizzataskuja. Oli kyllä erittäin hyviä. Tämmöisiä pitää tehdä kuin toinenkin kerta messiin. Joo, tultiin tähän Välisuvannolle heittämään ja Niilo tuossa puhui puhelimeen ja mä menin tohon jo heittämään. Ja ei mennyt kauan, kun otti kalaa kiinni ja sitten rupesin tuossa väsyttelemään. Ja oli kyllä melkoinen väsytys siitä, vaikka tuli iso kala, niin onnistuin pannuttamaan tuohon rantakivikolle, kun kivet oli lumeen alla ja kierin välillä tuolla, mutta kala pysyy kiinni ja saanut täällä haavissa. Voisin sille ihan pikkusen nostaa sitä. Näkyykö se? Tämmönen 35-40 senttiä väliin taivun. Päästetään vaan takaisin pieni hiskarikalaa tai päästään vaan takaisin kasvamaan. Noin. Saatiinpahan tili auki. Harmi kun ei tullut kameralla tuo meikäläisen se koulutus rantakivikossa, mutta tässä on varmaan hauskan näköinen pätkä. Mut mahtava homma. Niin se vaan aukesi joulukuunkin taimen tiliin. Sä näit kun mä kierrelin. Näin. Tää oli niinku ihan vaan ja pidin vaan vavastakin ja strippasin siimaa selältä. Tällä kertaa kaadettu.
Mitäköhän toi on? Vähän yli 40 senttiä. On 40 senttiä. Sinne lähti taas. Nopeasti tuli kyllä 2 kalaa tästä. Lähdettiin löytää semmonen hyvä reikä. Pientä olla tää meidän kala. Mistäs me löydettiin sitten ison? Joo. Heitä ulottumattomista. Joo, tässä käytiin tuossa alempana, heiteltiin tuolla Suvannossa ja sieltä muutamat taimenet saatiinkin, että olisi 6 kappaletta tullut taimenia. Pari karkuutusta päälle, mutta oli aika pieniä kaikki. Että ison oli ehkä pikkusen alta 40. Taisi olla kaikki iistareita vielä. Nyt tultiin tähän. Tässä on ehkä pikkusen liian kova virta tähän aikaan vuodesta, kun on vesi niin kylmää, mutta ajattelin, että heitän tämän virran laidan kuitenkin. En tosiaan tiedä, oliko tuo kala vai mikä tuossa tömäytti, mutta heittelen tämän virran laidan tästä nyt ihan vaan toivossa. Se on semmoista perinteistä ison kalan paikkaa kuitenkin kesäkelissä, niin ties vaikka tässä talvellakin olisi vähän kovemmassakin virrassa joku. Ja sitten lähdetään varmaan takaisin tuonne alempaan suvantoon. Varmaan tästä samalta syvemmässä oli. Pistetään kiinni tää mun haavi. Magneetissa. Se on jäässä se magneetti. Niin. Tämä on kokoinen iistari. Iistari mitään muu. Semmonen. Pieni. Niin, kyllä niitä vaan tulee, mutta kappaleen määrähän tässä näyttää nyt kalastamaan hyvin pitkällä. Pientä kalaa, mutta paljon. Heinässä kiinni. Heinässä kiinni? Joo. Kalaakin siellä, mutta hyvä. Käyskentelee.
Tää on hauska, kai mä voin tämän vetää tohon jääreunaan. Niin. Pulle on hauki. Toi nimittäin. No, katsotaan miten paksu hauki. Tää lähtee meikäläiselle kyllä ruuaksi. Ruuaksi nyt. Joo, siellä näkyy, kato, kaveri edeltävä lounas. Lähtisiköhän se tuosta vähän vetäisi? Ja tulee sieltä. Siinä on edeltävä ruoka. Sieltä löytyi, pilkotti häntä kurkusta ja vetäisin pihalle, katsoin, että mikä siellä on. Niin taimanen poikanenhan se siellä. Siellä se oli tän hauen viimeinen eväs. Ja nyt päätyy hauki meikäläisen evääksi seuraavaksi. Niin se vaan elämä kulkee. Tuolta tärähti suvannosta tosiaan haukia. Siinä on samaan aikaan pettymys ja ihan kiva yllerikin. Että toki toivon, että tässä on taimenen, mutta ei tämmönen haukikaan haittaa koskaan. Ja mitä Niilo on tuolla jo touhuamassa taustalla. Ja kyllä kai se on munkin lähettää vielä heittää, niin kun Niilo tyhjentää tuon suvannon kalasta. Pimeeseen asti heitetään taas. Let's go! No niin, se on karkeasti samaa kokoluokkaa, 35 senttiä reilu. Täällä on pyrstönäköjä ottanut vähän osumaa. Tää onkaan haukikäinen vähän nippasemassa. No eikä. Eikö me? Se on pakko pitää se kala siinä. Haavi on jumassa. Vedät vaan kovasti. On siitäkään ei. Se on vaan jäässä. Ota kun mä ripasin. Kato. No niin. Rikkihän se meni, mutta... Eittäkään kyllä iso on. Ja samaa mitä nuo muut tähän. En tiedä. Mikähän temppu se olisi? Millä saatais vielä se yksi iso? Vähintään yksi iso. Joo. Magneetikki oli niin jäässä, että ennemmin petti toi lenkki, missä se oli kiinni. Nyt se sitten aukeaa ihan netissä. Toki nyt siihen meni vettä se väliin, niin se suli vähän. No, mietitään miten tuon saa takas kiinni sitten. Joo, huomaa, että rupeaa taas tää keli vähän kylmenee. Mulla on nimittäin perho jääty kiinni kelaan. Alkaa olla pikkuhiljaa tosi hämärä ja se vaan tarkoittaa sitä, että meidän pitää lähteä kotia päin. Kyllä. Ympyrä sulkeutuu ja ollaan taas tässä nuotion ääressä. Syön tosiaan meidän tämmöiset iltaruokapaniinit ja sitten lähdetään lompsumaan autolle päin. Meillä oli tosi kiva reissu. Oli, Saatiin mahtava. Saatiin kivasti kappalemäärää taimenessa. Vaikka isoimmat jäi jälleen kerran puuttumaan. Se on meillä ehkä vähän traditio jo, että aina me puhutaan, että kalastaa isoa taimenta, koskaan me niitä saada. Mutta hauskaa oli. Hauskaa oli ja tosiaan kappalemääräisesti saatiin mukavasti saalista ja
tää on tää talvikalastus tämmöstä. Tykkään itse ainakin kovasti. Kyllä. Jos vaan vaparenkaat ei jäätys, niin mikäpäs muuta se niin onkaan oikeastaan pielessä. Näin juuri. Jep. Ruvetaanhan me syömishommia kotia kohti.